minkäänlaista sellaista aatostakaan, niin muutama yrittää. Säälittävää. Mutta Hongan fanit eivät provosoidu. Kyllä siellä on pelaajiakin välissä. Tää menee hankalaksi. Nyt menee hankalaksi. Siellä on muutamia faneja nurin. Pelaajat pakenevat pukukoppiin ja siellä miestä kaatuu. Järkkärit eivät voi niin sanotusti mitään. Vielä en näe, onko Hongan kannattajat mukana tässä accidentissä. Nyrkit puhuvat. Nyt on siellä mukana molempien joukkueen faneja. Tämä on vakava, valitettava tapaus. Näin ei olisi pitänyt saada tapahtua. Tämä tavallaan oli kuulemma järjestäjien tiedossa, että HJK:lta tulee ankaramman luokan faneja tähän otteluun. Jos nämä ovat mestaruusjuhlien etkot, niin erittäin surullinen sävy tuli tähän etkoon. Nämä seuraukset tästä tapahtumasta voivat olla todella vakavia. Erittäin harvoin pitkään aikaan olen nähnyt sitä, että no niin, nyt on ratsupoliisit jo kentällä. Aika näyttävää toimintaa. Siellä on poliisit jo mukana. Järjestyksen valvojat eivät pystyneet yksin hoitamaan tätä tilannetta. Siellä on järjestyspoliiseja, mellakka, kypäräpoliiseja. Mutta kun noin 100 väkivaltaan taipumaista fania siellä kentällä on, niin silloin ei muutamat kymmenet järkkärit voi ilmeisesti mitään. Me olemme täällä studiossa samassa kulmassa kuin nämä kamerat. Emme näe yhtään lähempää tätä tilannetta. Sen näen, että siellä on lisää ratsupoliisia, siellä on muutama kannattaa maassa. Nyt tulee valkokypäräisiä poliisin tämmöisiä raskaan sarjan mellakkapoliisia näköjään muutama lisää. Ne ei näy nyt kuvassa. Kentällä on tällä hetkellä 3 ratsupoliisia. Ja kentän pinnassa on maassa. Yksi on aivan pötköllään ja toinen hengittelee hyvin raskaasti. Sitä vedetään maihin. Nyt rekkamiehen hymy paistaa. Siellä on housut melkein kintuissa. Siellä kuljetetaan nyt lähempiin kuulusteluihin ainakin yhtä kaveria. Tämän herran poliisi on taklannut maihin. Pääsee ylös. Tässä on näitä vähän raskaamman luokan poliiseja. Niitä on yhteensä 5 valkokypäräistä nyt kentällä, mutta nyt tulee toiset 5 toiselta puolta kenttää. Kymmenkunta